2 leijonapakkia. Miten leijonapakki karjuu maailmanmestaruuden kunniaksi? Mulla alkaa olla ääni mennyt pikkuhiljaa. Karjunut niin paljon. Mutta en mä edes oikein tiedä mitä sanoo. Mitä Lasse sanoo? Mä tekis mieli vaan istua ja nauttia. On niin tyhjä olo, on niin siis... Tätä on otettu aika kauan. Tehdään aika paljon tehty töitä ja tätä on aivan mahtavaa. Tää on aivan älytön. Tää joukko on niin sanoin kuvaamaton. Niin hienoja jätkiä täällä, että... Hienoja jätkiä. Missä vaiheessa te tänään hiffasitte, että nyt se tulee? Nyt se on niinku siinä. No siis... Mun mielestä Uskon joukko olisi ollut koko ajan tosi kova. Tänään mun mielestä oli hieno esimerkki siitä, että M-finaali, peli 1-1. Kopis on erittäin rauhallista ja puhutaan vaan, että kolmannessa ne alkoi väsyä jo toisessa, että kolmannessa pidetään edelleen pientä silmässä ja rullataan 4 kenttää, niin se tulee sieltä. Sitten yhtäkkiä kolmannessa se alkoi napsua maaleja vasemmalta ja oikealta. Siinä vaiheessa nyt viimeistään tietenkin, mutta luotto oli kova koko ajan. Ja kuinka pitkään te menette tätä juhlia? Toivottavasti ihan 16 vuotta niin kuin Jutila mentiin ensimmäisessä. Että toivottavasti saadaan seuraava, mutta katsotaan nyt aika kauan varmaan. Joo. Eikö nyt voi naattia? Kyllä nyt nautitaan. Toivottavasti koko Suomi naattii. Huomenna kansallinen vapaapäivä. Halonen hoitaa.